niin, pitkästä aikaa tallilla. Caddy on myyty ja nyt tuli tämmönen menopeli. Jos tällä nyt vähän aikaa ajeli sitten, vaikka piti kyllä pakettia tuosta. No, kaipa tälläkin pärjää. Ja totta kai uuteen autoon pitää taas tehdä huoltoa. Jakopää, remppoa ja kaikki öljyt ja kaikki pitää vaihtaa taas. Että vihti ajaa. No, ainakin on taas tekemistä. Siviiliautojen huoltopäivä, koska pikku kevätpesu ja kesärenkaiden vaihto. Ois Pemmin kesäluukki. Siinä on hyvä auto jollekin, voisi sitä myynti. 400 heppaa ja 800 nyt. Siinä uusin hankinta. Tässä katsastettua tuon. Jos taas seuraava halli käyttis. Akkulataukset saadaan tuo siviilipemaari sisälle, kun siihen tuli osa, niin pystyy sitä ruveta jatkaa. Se on siinä. Vedetään se sulaamaan ja sitten pitäisi ruveta kahtoa, mitä kaikkea siinä on vikaa. Saisi joskus leimaakin. Joo, siellä olisi kaikki pohjamuovit vähän pikkusen sotkenut noita kattoverhoilua. Ei kun se on näy, mutta kaikki pohjamuovit on ottanut tuohon kattoverhoiluun. Joo, on se jotain hyvää. Sähköinen vetokoukku. Pystytään taas kuskata hallille romua. No, pikkurojekti. Pemmi, osaat tässä vaihtaa. No niin, alkaa tuo Pemmikin olemaan valmis, että tässä käy vähän testilenkkiä ja sitten ruvetaan tuon sisustan kimppuun, se on aivan järkyttävän näköinen, mutta konehuoneessa nyt tuli tommonen, kun kaikki muovit on paikka, tuo moottorikoppa nyt puuttuu, mutta sitä nyt ei ollut. Sitä pikkuhiljaa, jos saisi tuohon leiman, niin päästäisiin suttailemaan, pitää vielä nyt täyshuolto tehdä tuohon, että kaikki öljyt ja suodat, niin joka kasata, että löytyy kaikki osaat, että saa se leima, niin kahtoo paljon sävitti huoltaa. Tuo oli aika kova homma tuo turpako, sitä se oli kaikki pultit oli irti ja kaikki, niin ne laittaa paikalle, kun se oli ahas, kun ei ole nosturia. Niin. Mutta eiköhän sitten ihan hyvä tuu. Niin ja tosiaan tuli vaihdettua nuo EGR-putket ja sitten ahtoletkua ja kaikkea muuta, kun kaikki näytti niin sille tommoselta kivalta. Kun ei vihtis oikein millään paskalla ajaa, niin on ikävä tuolla ruveta tienposkessa niitä hakemaan sitten. No, tuli vähän lisää hommia, kun tuo yksi meinaa maalata tuon PMP, niin eihän se kumminkaan peitä mun autoa, niin piti peittää nuo omat autot. Että ei ole maalia tosiaan joka paikassa ja ehkä joutuu muutama päivä pitää taukoa tältä tallilta. Että tuo maali katku ja kaikki muut lähtee pois, niin et saa tuo yksi tuotu auton pihalle. Niin jatketaan sitten. Tuli ostettua tämmöset huippulaadukkaat männät, tai sitten ei. No,
pitäisi tehdä tämmönen harjoitusmoottori, että millä sä sajaa paljon, ettei vittu tuota kisakonetta pistää väliäksi, niin no, muuten kaikki menee ihan jees, mutta nuo kanget on jäänyt niin Kiinaan, että ne tulee ehkä varmaan kuukauden päästä, niin ei tän ihan oikein mennyt tän niin aikatauluun, niin ajattelin. No, mutta saapa kaikki muut osat hommattua, mutta onpa ainakin kaikki uutta. Tuli toi teräsvauhtiskin tähän projektiin ja vielä pitäisi tuo starttikehä ottaa normivauhtipyörästä ja sitten nuo ohjarin tapit tai sitten laitetaan putkisokat siihen, niin saisi kohta vielä koko paketin tasapainot. Vielä pitäisi tuo alusiivapyörä saada jostain, niin sitten saisi alakertaa ruveta oikein kunnolla tekemään. Tosiaan nuo kannehilut vielä puuttuu, että no ja sitten nuo kanget, no ne on nyt tulossa, niitä on otettu vaan pirun kauan. Tähän sopisi tähän hyvin. Niin. Projekti uutta alumiiniöljypohoja. Tai uutta ja uutta. Hyvää vanhaa käytettä. Alkuperäistä. Jee, saapu tuo alumiinisiivapyöräkin tuohon eteen, niin saisi viedä tuo akseli hiomolle kahtottavaksi, että mitä sille pitää tehdä vai pitääkö mitään muuta kuin kiilotus, mutta vielä mä mennään vähän tämmönen kirventeräakseli, semmonen vanha-aikainen oikein tosta paino pois. Että ihan vaan huvikseen, että ei oo mitään niinku tarkoitusta, miksi mä tekisin, mutta ihan huvikseen. Ja se pitää tosiaan tuon vauhtipyörän ne kehät vielä värkätä, mutta pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. No niin, katsotaan mitä saa. Eihän näy mikään huippulaadukkaasti, mutta välttää tähän projekti. Semmosta. Mäkö vie tonne hiomolle ja tarkistaa kaikki, että mitat pitää paikkaansa. Eiköhän sitä ihan hyvää tommonen reenimoottori tuu, että eihän tässä mitään huipputehoja haluta eikä mitään, kun kaikkihan voisi tehdä paremmin. Ei männäkään ole mitään huippulaatua, mutta välttää tähän. Ja tosiaan. Siinä mitta. Mutta vien tuo osat tonne koneistamolle ja odotetaan, että pojat saa tehtyä hommat ja haetaan sitten ja nyt ruvetaan miettimään tuota kansihommaa, kansipolitiikkaa, että kaikki muut on tuohon kanteen, paitsi tuo nokka-akseli ja sitten tuo tää varmaan nuo uudet isot venttiilit hommata siihen ja vie sekin hiomolle ja saadaan tuo niin sanotusti harjoitusmoottori, budjettimoottori nippuun ja päästään sillä vähän ajelee, että saa vähän pidetty ajotuntumaa niin yllä, että on mukaan talvi jäi niin lyhyesti tosiaan. Että semmoista. Ja eipä nyt tässä oikein muuta tällä kertaa, että ensi kerrallakin on vähän enemmän päivitettävää sitten, kun saa ajaa nuo vehkeet nippuun päin. Ja sitten saapuu nuo seuraavat osat, mitä on tilattu. Tulee vaan niin pirun hitaasti, menee paljon aikaa tässä ja kohta on kesä. Ei mitään, ensi jaksoon, moi!